Ladies and gentlemen, this is it! The moment you have all been waiting for! Vappustriimi! Tämä on siitä hauska striimipeli, että tässä mä voin kysyä helposti kaikilta katsojilta niin kuin mielipiteet ja juttuja, mitä täällä tehdään. Mitä? Sieltä tuli ensimmäinen donaatio sussulta! Sieltä tuli ensimmäinen donaatio minun striimien historiassa, kiitos sussu! Koska mulla ei noita donaatioita ole ollut aiemmin, mä en tiennyt, että miten tää tulee näkymään tää palkki tässä, niin joo, se nyt näkyy tossa vähän tolleen vammaisesti, laitetaan sitä vähän alemmas tonne noin ja okei, se on nyt tuossa noin, mä korjaan sitä myöhemmin, jos siihen tulee enemmän täytettä joskus. Ja tämä on tosiaankin hyvin vanha peli ja hyvin modattu peli. Tää ei oikeasti näytä tältä, mutta mä oon modannut tätä ihan helvetisti, tätä näyttää hienommalta. Elikkä tosiaankin ideana on se, että meillä on nyt täällä tällainen tontti, jolle me saadaan tehdä mitä halutaan, kunhan meidän rahasummat, tai no niin, meidän budjetti pysyy hallinnassa. Ja mitä enemmän me parannetaan meidän puistoa, sitä enemmän me saadaan sitten käyttöön me erilaisia eläimiä, itemeitä ja muuta, ja saadaan sellainen helvetin hieno puisto pystyyn. Nyt täällä ei ole tällä hetkellä mitään, mutta asia korjaantuu! Saat sinne hienot pandat niinku ähtäkin eläinpuistossa. Niin. Voidaan laittaa tämän paikan nimeksi heti saman tien Ähtäri 2. Ähtäri 2. Noin. Siivoja on juoppo. Mä en tiedä mitä tää tekee, tää on ihan kujalla. Tää vaan kävelee täällä niinku. Tää ei yhtään. Se on 50 maksaa porkkana! Mitä tää peli on? $50 yksi porkkana! Siinä on melkoinen sonni 1 ja melkoinen sonni 2. Näille tarvitaan nimi. Yksi tyttö ja yksi poika. Ja hieno taikaharja tulee toisen siihen. Toisen pitää olla ainakin Seppo, koska kyllä sä oot melkoinen sonni. Niin, että Seppo on legit eläin, mutta Ismo on sitten eläintenhoitajan. Niin. Hyvä on, tämä on Seppo. Niin, Seppo ja Ulla tuli. Joo, Seppo ja Ulla, siinähän ne on. No niin, hyvä. Tää on tää pelin juttu, nää vitun työntekijät on maailman hyödyttömpi juttu ikinä. Tässä vaan Ismo ja Taneli vaan istuu ja kattoo, kun Ulla ja Seppo syö tuolla. No mä itse asiassa tiedän, ehkä tosta 500 kuussa, niin ei se sit ehkä ole niin vähän siitä, että se vaan istuu. Kyllä ainakin riikinkukot voi mennä puihin, niin kyllä mä luulen, että ehkä kalkkunatkin voi mennä puihin. Mä kyllä tykkään siitä, että hei, lähdetäänkö Afrikkaan lomalle katsomaan kalkkunoita tuolla? Niin oli maailman tyhmiä idea rakentaa kalkkuna aitoista. No, nyt mä vasta miettii tota juttua. Oi voi. Oli hyvä idea hankkinut. Mä voin vielä muuttaa mieleni ja laittaa näitä riikinkukkoja tänne tilalle, mutta niitäkin näkee korkeassa ääressä. Niin. Okei, okay, no laitetaan kalkkunoita. Mille sä raget? Mikä on väärin? No niin, mitä se sanoo? I don't like this show! Minä tarvitsen lepäämispaikan! Täällä on pinkkejä vaikka kuinka paljon! Minä halusin vaan lahjoittaa, mutta en löytänyt donaatioboksia! Tossa on! Ja tää on joku pikkulapsi, jonka lempielää joku saatana dinosaurus, ei! Sillä on 515 euroa käyttörahaa. Minkä takia tää muijakin valittaa, ettei oo penkkejä? Siinä on penkki sun vieressä! Mut siin istuu Taneli. Taneli istuu! Taneli senkin laiska paska! En Taneli viekeen voi, mikä on Taneli nousi heti ylös. Nää näyttää vähän retardilta. Nää näyttää aika hito idiootilta. Mitä hito näitä vaivaa? Kyllä huomaa, että nää ei oo nyt virallisia eläimiä tässä. Mitä hitto? Ei hitto, mitä se tekee? Se on kyllä hieno toi kenttä. Mikä sitä vaivaa? Mikä niitä vaivaa? Nää on ihan idiootteja, voi hemmetti. Maailman retardeimmat nokkaeläimet, kyllä niinku. Hei hittu, mä nyt vasta huomasin. Mä oon niin innoissani tehnyt tätä hyljeaitoista. Mä huomasin, että mun rahat on melkein loppu. Mulla on alle 10 000 rahaa, voi hemmetti. Toivottavasti nämä hylkeet nyt pelastaa mut konkurssin portaalta, koska muuten olen pulassa. Ei mulla riitä rahaa toiseen hylkeeseen, voi ei! Nyt siellä on vaan yksin, ei hylje yksin! Ei hitto, ne on maailman tyhmimmän näköisiä. Syökää nyt! Ei, toi lasketen se juo. Hyvä! Okei. Okay. The website has made your zoo more popular and attractive some additional guests. No okei, okay, me ei saatu sitä rahaa, mutta me saatiin siitä niinku
lisää asiakkaita, mitkä niinku... Ne tuo rahaa. Joo, oi kato mikä uusi saatana ydinperhe sieltä tulee niinku tommonen kasa vaan ihmisiä yhtäkkiä. What? Luojan kiitos. Luokkaretki. Joo, luokkaretki. Joo, identti. Ja siellä on kaksi identtistä tyyppiä. Kaksi täysin saman näköistä. Ja kolmoset. Nää on täysin sama tyyppi. Kolme kertaa. Se on Franssi, hän on tullut paikalle. Mitä pelaat? Pelaan Suutaikuun kakkosta. Täällä on kuutin Etelä-Afrikassa sijaitseva eläintarha Ähtäri Kakkonen, joka on kohta konkurssin partaalla. You've been approached by another zoo that is interested in obtaining one of your animals. In exchange for your animal, they have offered to make a generous donation to your facility. Would you like to release your Seppo to this facility in exchange for... Okei, no niin. Myydäänkö me Seppo $1,500? Käsi edes on. No siis sen maksoit $1,500. Niin, Seppo on meidän myskihärkämme. Et en mä tiedä, onko se nyt kannattavaa maksaa, tai sä saat siitä yhtä paljon kuin mitä sä maksoit siitä. Mä annan chatin päättää tämän. Seppo myynti, joo, urha mies. Myy se, joo. Myydään Seppo, no hyvä on. Juuri animella se on, että meitä on yhomi. No saatiin rahaa, me voidaan pelastettiin meidän eläintarhamme konkurssilta myymällä Seppo. Meni. No niin, Elinan isä on nyt poissa, mutta ei se haittaa, koska... No niin, kato, se on ihan iloinen, ei mitään hätää, ei sitä haittaa yhtään. No ihan iloisia on, että Seppo lähti. Oi. MP Kuutti. Kuuttihan paskoja. Ai hei Kuutti, mitä kuuluu? Joo, kato, hei! Sattumalta, hei! No hei, mitä oliko hyvää rasafkaa, mitä söi? Oli, siellä oli kanapihviä ja makaronia ja täytekakkua. Mä sain triple flashbangillä! Mitä helvettiä? Mitä absoluuttista helkkari? Pro Macri, over here! Kaikki menee kohdalla, jos et sä minua soolulta! Mitäs tästä sanot? Aha! Aha! What the? Semmonen kiva! No... Hieman piti vittuilla tälle, mutta mä sain tän jotenkuten toimimaan. Nyt laitetaan facecami päälle hetkeksi. Onko? Onko se facecami? Kato, tässä mä oon. Ja tässä tämä on Alekokki, tämä on juoma, niin... Oi saatana, mitä komea herra. Aleko, kun ei vitu pummi. Oh. Tässä ollaan sitä sanottu vaikka kuimut kertoo. Mistä lähtien John Tron on käyttänyt silmälappia? Siitä korkkasimme tuon, en käytä tätä enempää, ei tarvitse säikettää muuta. Facecami ei näy. No mä laitan sen pois, mä vaan näytin, että mulla on toivottu juoma tossa. Laitat se ton niinku ton ihan ylös, missä lukee Kuutti, ja levität se silleen vitu ömeen siihen. Säikähi partaan. Joo, mä en oo ajanut sitä 2 kuukautta, mä haluun kattoo mikä siihen kasvaa. Niin. Partta kasvaa nopeammin kuin viitsi. Nimenomaan! Täällä on yksi sentä, joka älyää tähän pelin hengeen. Ja nyt alkaa tää oikee juomapeli nyt, ja oikee vappustriimin meininki. Samuli Edelmaa televisiossa. Haista vittu. Korkataan lihapullat! Nyan! Lihapullia! Vitu Kivikylän lihapullat siellä niin saatana. Kyllä! Kivikylän sponssaama saatana. Hei donaatio! Sussu laittu 1 euro! No niin, ilta lähtenyt käyntiin, lupaa sitten itsekin nauttia alkoholia. Enemmän minullekin. Se ei peitä liikaa siellä. Fämmikanavalle tuli vitusti screenshotteja. Miksi? Kuutista. Pakkohan niin nyt tulla, kun kuuttiin. Heti kun kunnon face reveal, niin kaikki se... Kunnon face reveal! Mä oon näyttänyt sen monta kertaa mun naaman. Eikö täällä oikeesti aika vittu hyviä screenshotteja? Näissä voi tehdä vaikka mitä. Vittu, vois tappaa Susse ja Donaa. Mitä voi Donaa? Siis siellä alhaalla on donauspaikka, niin... Jepeessä voit donaa ilman, että sä Titanium pultti.
Noi nyt lähtee Donate. Kova niin. Ai. Jepe pistää tilinsä silleeks. Ai no niin päästään juomaan. Mä otin kaks ottia jo. Kohta tätä kolmas, kun mä hain sen trofi. Paypal, ei muu mitään vittu Paypalia jo. No niin, no sitten sä voi. Jeppe, miten sä luulit, että se donaus toimii? Kyllähän tässä pitäis jäädä pankkikorttilahjoitus, mut sulla pitäis olla niinku erikseen asetettu kaiken maailman kreditkaan. Hei, no. Nitro Launcher sai leveli. Nopeesti teet se Paypal, ei se nyt iso hommaa. Niin on niinku... No ei vittu ala. Vittu, sinne meni saatana. Haista vittu. Wink. Lahjoja tässä. Mulla meni 5 minuuttia tehdä mun Paypal-tili, Jepe. Mulla ei siinä kuule aika iso potti rahaa. Ei nyt ikään kauhean iso, mutta semmonen hyvä potti. Jepe, mulla meni 5 minuuttia tehdä 20. se mun Paypali. Oho! Mulla oli 20 euroa. Kuulet sä nyt, Jepe, siinä ei mene kauan niin tehdä sitä Paypali. No en mä nyt ala tekee vittu yö, vittu lahjoituksestakin mitä Paypal. Mulla oli hyvä nikki, kuutin kulli. Ei saatana päässy ton noin. Kauan siinä menee, et sä kuutti, niin aseta ton noin saatana pankkikorttilahjoituksen. En mä ala kesken striimin niitä laittaa vitun paviaani. Saat 20 sama tie. En ala veis 20 nyt. Mä niin paljon tappelin tän vitun pelin ja Elkaton kanssa, että mä en ala no, kyllä. Pidät Elkaton päälle, me vaan selaimme. Saat 25 euroa. Ei vittu, en ala. Panokset kovenee vaan. Pois. Nyt kersat liitä, poikki. Hei, mä sain nanotekkuun! Hei, äijät, mä sain nanotekkuun! Jännästi, kun se... EI! Mä sain nanotekkuun. Mä sain nanotek leveli, otanko mä siitäkin shotin? Otat sä siitäkin shotin! Sanoiko joku kuka tän tuli? Naksu! Naksu! Täältä ei muutu mitään! Niin, patsi Jami. Jami ei jättää. Kun sä niinku leikit omalla auktoriteetillä, sä niinku käytät sitä hyväks äärin. Mä nyt vitun sohvan myy ja alas siellä sönköttämään. Nyt oli kyllä paha! Paras burni tällä vuosisadalla. Saa klipata. Niin, jepä menis toi. Se oli sit siinä. Ette kyllä ymmärrä, mitä hyviä nää lihapullat on. Siis nää on... Kyllä on aivan mitä hyviä ne on. Ja oikeesti, nää on niinku niin mahtavia. Nää kalja ja lihapullia. Tää on mun lempia mä voin sanoa ihan rehellisesti, että tuo Kivikylän lihapullat, niin... Ne on ihan helvetin pois. Siis ylipäätänsä lihapullat kaikki on ihan perseessä, paitsi itä teet. Jeppe! Mä sanoin niinku ihan sua. Kai sä haluut, että me ollaan vielä kavereita vai häh? Mä tykkään siitä, että suurin osa tästä juomapelistä on ollut sitä, että Jepe on tapellut muiden kanssa, sanotaan chatissa. No niin, jos nyt vaihdetaan aihetta, eiks je? Mistä koko... En minä tiedä. Voi puhe kommunismista, kun se tuli. Ei nyt puhuta, puhutaan jostain niin, että minäkin voi sanoa jotain. Laitetaan ne vaatimuksiin tuonne, että jos Dona teet tän verran, niin sitten teet tätä ja tälleen, niin kaikki näin vitu pro-streamereilla. Ei, kun ne voi olla streami kohtasi. Mitä sä haluat, että ne teet? No dapat nyt ensi alkuun. 20. No vittu, voit se pankkikortti, minä en Paypalia tee. No niin, jos sä haluat, että dapat, sä maksat 20. Se on se kummasempaa. No mä maksan heti, kun siellä... No ei voi maksaa, kun ei oo saatana pankkikorttia. Sulla ei oo pankkikorttia vai? Oot sä vitun köyhä äijä, mitä? Pulsu. Mulla on 2 pankkikorttia kuule, mut... Mitä vittu? Melkein kuoli! Melkein! Mutta mä oon melkein! Kuutti, Jami kysyy erittäin hyvän kysymyksen. Ihan vauhteliaisuudesta. Vittu, kun kaljat läkkyy naamalle, kun mä juon niin nopeasti. Misset läkkyy. Mä oon taas missannut shotteja mistä ihan vitusti, mut vaan enää kiinni, mä juon sitä mukaan. Tää on toinen shotti Annihilation nationissa. Annihilation nationissa. Joo, mä juon omaa tahtia. Mitä? Sä et vasta. Sanokaa mihin mun pitää vastaa. Tuosko tyttö tai poikaystävä videolle? Huomenna. Huomenna. Otaks sun veljes tyttöystävä videolle? Itse asiassa kattokaa. Tässä on rekku, se on mun. Se on mun poikakaveri. Menee veljet kyllä, voiks laitat tyttöystävä videolle. Mun pitää tehdä tyttöystävä riviini. Tosta saa ottaa screenshotin ihan. Vapaasti. 420 euroa, niin kuutti tekee läikkyy parodia. Nanotekkiäkin tuli lisää, koko ajan pitää juua. Joku donaa 2 euroa, niin kuulkaa, tässä on ongelma, nää kaljat loppuu näillä säännöillä ennen kuin mä pääsen puoleen väliin tätä peliä. No ost lisää kaljaa, sillä on vielä auki. Ei puolta kauppaa. Nyt lähet kauppaan. Kauko sen aikaa, käyt kaupassa ostaa kaljaa. Hei, mä sain tyrräkuisen, siitä pitää juua lisää.
Kuutti kuuntele. Mm? Laitat, otat puhelimen, laitat IRL-striimin päälle, kun käyt kaupassa. Voi vittu. Mikä tosta on lisää? Ette tiedä, miten pitkä kävelymatka, siinä on 20 kilometriä täältä lähimpään kauppaan. Herra jumala. No ota traktori. Ota sinne, eikö teille muutama hevonen ole? Tai otat joku lehmä sieltä kasalle. Voi vittu, se näkyy, kun hän lähtee hevosilla rattaista. Jami ei tarvi donaa. Meistä peti nuoleskin tuota lihapullaa ennen kuin Jami sanoi, että donatkaa 3 euroa, niin kuulette se intohimoisesti lihapulliin. Aasilla rattaista. No kattokaa. Voisiko nasaretilainen vetää aasilla, jos kannukosti keskustelussa? ottaen huomioon, että hän on juonut siinä vaiheessa ne 8 ekaakaan. Mitä? Toi on kyllä... Joo! Joo. Apulla. Ei silloin tsei. Mä näin raan poikimaan. Hei kato, sieltä tuli sussu, laitto 3 euron tulemaan. 1 + 1 on 3, eli jalahan syödä niitä saatu pullia. Okei. Alahan pullia. No toi oli jo, toi 3. tommonen intohimolihapullo, niin se saa kelvota. Ja hyväksi käytetään. Nyt tuolla pyörii sussun nimi 3 kertaa tuolla alhaalla, en mä tykkää ajaa. Donatko joku muukin jotain, please? No vaikka se vittu pankkikortti sinne, niin aletaan vittu rahaa tulemaan. Vittu lihapuolta melkein loppu, mun pitää... Otetaan. Mennään kauppaan ostaa lisää kalja ja lihaa. Tässä on toinen vappusliimi evä, suffeli, puffeli. Näitä syvään välillä, ettei lihapuolta lopu heti. No joo, mulla tehdään vitu 5/5. Niin joo, hyvä, että voi olla samaa mieltä tästä. Älä nyt vittu mene sinne peliin. Teijän nato euron! No niin! Jeppe on perseestä, osa tuloista tuli siellä. Jeppe on perseestä. No niin, just sopivasti no niin. Paikalle. Katotaas nyt sitten nopeasti tosta paypal.com. No niin! Jeppe alistuu viimeinkin. Tämä on voiton päivä! Tänään me voitimme! Hänet on lannistettu. Sinulla vaikuttaa olevan PayPalti, niin mitä? No niin! Nyt sun pitää valmentaa siihen tunnet. Kauhean rakia koko ajan ollu se PayPalti. Kaata, nyt se lataa. Vittu, onks mun oikeesti PayPalti? Ui saatana, no niin! No niin vittu Jeppe, sä et edes tienny, että sulla on itelläs PayPal-tili. Milleen tää paska toimii, kun tää on ihan vitun outo? Pannaanko raa poikin? Ei lisää rahaa! Vittu! Punasilmä haukkaan ton vitosen! Oot paras! Oh fuck! Sille! Oh shit! Money! Jee. Hienoa punasilmä haukka. Sille, sen kunniaksi tämä toinen tölkki meni loppuun. Nyt alkaa saatana tapahtua. Nyt yhdistetään tää vittu pankkikortti tähän ja vittu nyt alkaa. Kohta sieltä tulee 25 euroa. Kohta Jeppe vahingossa pistää tivisä silee kuutille. Niin ala, Jay ja Jeppe alkaa kilpaa laittaa donaatiot, niin siitä ei hyväksi. Vittu, tol saatana ei oo varaa vittu mun kanssa alkaa kilpailemaan. Tää on ihan fakta. Voin myöntää, että mulla ei ole varaa kilpailla. Mä pistin tuot mitä mulla oli PayPalilla, niin... Mitä mulla nyt löytyi vielä silleen niinku ylimääräistä, niin pisti, ja sekin on noin vähän loppujen lopuksi. Joo, niin nyt vaan pistetään nää vitu paskat. Enkehtaa myöntää, että ei oo varaa lähteä vielä kilpailemaan Jepenkaan tästä asiasta. No, siis nyt mä pistin mun vitu korttini tähän. Millä mä voin lahjoittaa nyt saatana? Äsken mä paina PayPal. Tää punaisin mä hokkaan ton 20! Mitä vittua? Mitä vittua? Paljon sä oot nyt saa? 30! 30 euroa! Ei 30 euroa! Ei helvetti! Jepetsi lahjoitti 30 euroa! Jepe! Ja mut hei, toi toimi! Hyvä, että mä tein toi eilen! Siinä tuli vielä toi 30 euroa noin notificationikin! Siinä tuli Ismo ja sanoi 30 euroa, yes! Hei, oisko nyt aika näpää? Sä oot jo aika monta... No hyvä on! ...tästä näpiä. Ihmiskunnan syöpäsi hetki. Sillä hetkellä kuutin kujet kuoli. Ei vittu.
No niin, mä odotan nyt sitä kiitosta. Saata kiitos, Jeppa, tosi paljon! Kiitos. Kiitos, niin, mun silmä kiitos kaikki donaille. Hetkonen, nyt on muuten probleema! Raatulo ei voi estää! Punasilmä on kaita 30! Mitä ihmettä? Mun kamalevyt on loppuun tilaa! Mun kamalevyt on loppuun tilaa just! Mun kamalevyt on loppuun tilaa! Siellä on 50 megaa! Hei, sori, mun on pakko pysäyttää tää striimi pikku hetki! Nyt me ollaan takaisin live. Nyt mulla on 80 gigaa taas vapaata tilaa. Okei, multa hauska juttu. Mulla mennäs loppuun tallennustila, niin mun oli pakko nopein mennä poistaa tiedosto, että mä pääsin jatkaa tätä. Mä etsin tonne chattiin sen viestinä, mutta hyvä, että sanot nyt muuten. Ai ai ai, massi tulee niin. Onko tää nyt todellista? Ei mitään hemmettiä! Ei tää oo totta! No. Punasilmähaukka laittoi toiset 30! Mikä? Oho, se on kyllä rahoissa äijä. Oletko vittu? En ole varma mitä ajatella tästä. Kohta ei, siis, jos se oikeesti antaa nuo rahat, niin sit se on vitu hyvä äijä. Mut jos se ottaa rahat myöhemmin pois, niin sit se on vitu trolli äijä. Mä nostan hattua joka tapauksessa. Jos se ottaa pois, mä nostan vielä enemmän hattua, koska sit se vasta onkin hyvä äijä. Trolli. Ei hyvänen aika, siis minkä takia? Siis kiitos tosi paljon, mutta minkä takia? Se rahalle keksi niin paljon parempiakin käyttötarkoituksia, kun antaa jollekin vitu kuu. Mut se haluu olla sun sugar daddy. Sugar boy, ei daddy. Sugar boy. Ei, mut siis sugar daddyhän se on silloin, kun se boy next door. Paavo se sugar boy on, mut se punasilmähaukka on se sugar daddy, kun se sitä rahaa. Oot mun lempitubettaja, no voi, siis kiitos tosi paljon. Kiitos hyvin paljon. Ehkä se mun Nintendo Switchin hankkiminen ei olekaan niin kaukana sitten. Mä alan siitäkin tekemään sitten niitä videoita. Niin. Voiko sä kuuttiin nyt sanoa tuolla Kremlinille jotain, kun se vaan vittuilee muutua. Ei tää nyt kauhean kivaa. Kremlin, älä vittuile Jepetsin. No ei se edes vittuile. Se vaan sanoo, että Jepe... Se vaan sanoo, että Jepe, mitä sä... Ai helvet, se kuutti däppäs. Miks se däppäs? No kun se sai se läppäs aikoi sitten. No kuutti on vitu köyhä. Mutta hei tosiaankin, toi sanoi, että mä oon spämmin sulle sit overwatch-kutsuja. Minun ystävyyttäni hän ei voi ostaa, että vaikka mä arvostan tosi paljon näitä sinun lahjoituksiasi, niin se ei riitä siihen, se ei todellakaan niinku... Se ei oo takaa sitä, että meistä tulisi jotain ystäviä. Niin se ei takaa, koit parihunttia pistää lisää, niin sitten se ei takaa mitään pojonnistua. Mä laitan vipspämmin. Biisi, joka kuvaa hyvin tätä kuutin viimeisintä lausahdusta. Ei varallisuus ystävyyttä kaada, ei kun varattomuus vittu. Ei sydäntäni voida ostaa. Mut oisko nyt, sä oot saanut niin paljon rahaa nyt, että oisko aika lopettaa vaan striimiä ja men kaljaa juomaan. Ei helvetissä ihan... lopeteta. Meit jonnekin mä striimaan tän koko pelin läpi tänä yönä. Niin Jeppe, mitä sä selität? Tässä on mahdollisuus tulla vielä enemmän rahaa. Hei muuten, nyt mä saan lavakuni! Ei, jes. Ei kun niin on, niin siinä on neljä. No niin hyvä, just. Kannattaisi palat sinä alas. Ei oo totta! No niin, siinä on neljäs kuori. Ei, eli toinen 30! Taasko! Ai. Ai. Kuulemma itse keksimäni laulu. Näytä niille! Yeah! Haukka! Sä tulit ja annoit massi. Se oli parempi kuin kassi. La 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 la. Haukka! Älä anna enempää. Ettei tarvi taas täpää. Tai muuten mä kuolen. Ihan kauheesti. Oli kyllä aika hyvä biisi. Siis kotitaihin. Kaunis. Mut toi oli vast kertsi, että tuo... Ei se nyt tohon voi loppua. No vittu! Isäs oli kertsi, kun sua teki. Siksi sä toistat itsestä niin paljon.
Niin, mut isä suomo. Oi herra jumala. Hello! Selvä! Mihu! Niin. Hetkonen nyt! Hetkonen! Ei! Hetkonen! Täällä on uusia co-hosteja meillä. Ei mukaan voi! Sanokaa hei, six error sille sydämiä. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Ei tää mitä! Mitä? Hei kello, mainostakaa YouTube-kanavia näkki! Rauha ja hiljaisuus. Sori. Laitetaan helvettiin kaikki nää randomit täältä. Welcome back, Kuutti. Terve, Kuutti. Hyvä stream päällä. Jepe, sä oot sinä, joka otti ne kaikki tänne. No enkä vittu, soit sinä ja sit sinä heität minut täältä vittuun. Tehdään kompromissi, molemmille teille tulee langennut enkeli ja te ette saa tehdä yhtään mitään! Mitä? Mitä? Animal! Hyvin kävi. Jepetsi töhtöllä, minä menen. Siis sinä ne saatana. Sori vaan, sieltä. Mutta mä en voi nyt tällä hetkellä ottaa selvää, että kumpi teistä se oikeasti oli, jotenka mä en ota riskejä. No se oli vittu tuo vittu leiska. Siis ei saatana. Voi vittu. Jepetsi, sä ääneen sanoit sitä, että joo, mä oon siellä siittänyt porukkaan. Hei! Sä ite myönsit. Ole sinä nyt hiljaa, saatana. Hei! Nyt pidetään tällainen pikku välipausi. Minä käyn tuolla alhaalla nopeasti. Laitan teidät kaikki defendille. Laitan Discordin defendille niin, että te ette kuulu striimissä. No mitä vittua? Ja minä tulen kohta takaisin. Tilatkaa mun YouTube-kanavan. Että palataan asiaan ihan kohta. Mä käyn tuolla alhaalla nopeasti. Syytät mua vaan. Mua ei vittuakaan kiinnosta. Niin kauan kun mulla on vihreä rankki, niin se on tärkeintä. Okei. No. Noniin. Pidetäänpä tällainen... Annas mulla mun rankki nyt takaisin sitten. En anna. Ok. Sä et saa sitä ennen kuin tää on ohi tää striini. Oh, no ei se nyt sit taittaa. Mitäs chatissa on puhuttu? Mä kävin hakeen munkin ja viini. Kuka tän tuli? Okei, Lex! Kato! Vittu, sä oot nyt tuossa kadulle erää! Kato, kun täältä hampaista kerää! Täältä niillä, jöö! Okei, toi oli semmonen. Mulle expressi! Häh? Sulla tää vittu mobiikki! No, totta! Hyvä on, tota, laita hieman! Minäpä laitan robokoiran muteen. Vittu, et sä oo kyllä pitkälle päässyt ja kuinkas kauan tää on ollut tää. No vittu, tää on ollut vähän säätöä! Ja tämä on viinirypäälle tämä tässä. Mitä jos tehdään sillä, että kaikki rauhoittuu ja puhutaan vaan kuin sivistyneet ihmiset, joko? Ei! Se ei ole vappustreimi. That is not the vappustreimi way. Ei kato, sussu otto taas euro! Pitääkö nyt sen kunniaksi luottaa? Euroja vaan tulee. Sittenkin donee, mulla on vaan eurotilillä. Mitäs muut? Mitä äijät? Mitäs tässä? Mitä? Hienosta mätsissä. Sä oot nainen. Et äijä. Aha! Aha! Kuule! Puhe oikeutta Kuutin kulma on hyvinvointivaltio täällä. Kuka vaan saa olla mitä haluaa. Niin. Mä saan olla äijä, jos mä sanoin, että mä oon äijä. Onks sä kikken? Onks se semmonen? Mä en kyllä oo semmonen. Ei, kato! Punaisin mä hankaan laittaa taas, mutta vaan vitosen tällä kertaa. Luojan kiitos. Rahat No niin, rauhat on hyvä. Huomaa, että rahat alkaa pikkua. Siellä on muutama donaatioalertti, mitä ei oo tullut vielä kertaakaan muuten. Siellä on tullut pelkästään... No niin, donatekkaasti saatana. Siellä on tullut... Kato, äijä piilos koita saatana saada rahaa. Joo, pari... Ei, kun mä vaan ihmettelin, että on tullut ties mitä muuta donausta, mutta muutama niistä ei oo tullut vielä kertaakaan. Natsiket ja 20, joku kävi tekee joku altitriksi. Natsipetskistä. Tästä maailmassa on yksi hintti, minkä kaikki tiesi, että se on hintti. Tuure boi. Saatana, en oo homo. 2 päivää myöhemmin, oon homo. Ja mä ajattelin, että seijemmin, mutta kai toikin kelpaa. Kiitti vaan, siis... Blox. Haista vittu. No niin. Se on ainut, ei saa muuta mennä stereotypioon. Pitikö ne oikeesti mennä muistuttelemaan tällaista, hei? Teidän ystävyys tulee niin kukoistaa, niin tuleekin. Se kukoistaa tälläkin hetkellä. Etkö sanoa, että tässä on sitä ystävyyttä parhaan? Kyllä kaikilla on vihan rakkaus suhde. Se varastomuus ystävyyttä kaada! Hups, melkein on järjestä!
Ei, mut siis jos ei pysty kavereitten kanssa niinku vähän niinku silleen vähän vittuilleen, niin aika paska kaveruus on. Et jos täytyy koko ajan varovaisesti joo, mitä sanoo, niin en mä kyllä pystyis semmoseen kaveriin. Joo. Tosta trofi. Jipi on homo, alkoi seuraamaan. Vittu hyvä. Täytyy kyllä nostaa hattua ihmiselle, että oikeesti tekee aika ja vaivaa tähän toiseen hattuun. Tää on joku vitu numerot ja susset. Se oli sit siinä. Mä lähden nyt vittu, haistakaa vittu. Ai, rupes käymään liian kuumana. No niin, sori nyt. Jepe luovuttaa tässä vaiheessa. Haistakaa vittu, nyt mä lähden. Joo, hyvä. Sitä samaa. Hyvä. Hei, tokkaan trollia, haistakaa vittu. No niin, justiin vittu. Kuutti, mitä hän kertoo? Nyt tulee hyvä kysymys. On se ala-asteloisella ainakin meillä. Ei tuu hyvää kysymystä. Ei oo! No niin, rakee vielä vähän. Nyt tulee hyvä kysymys. Kuutti, miten sä kestät noita ja niiden perseviä? Koska mä rakastan heitä ja he ovat mun tärkeitä ystäviä kaikki. Ha! Kevit! Siis mä menen nyt pojat erätauolla, kun te kiusaatte mua. Mä striimi on omistettu Jepen kiusaamiselle. Siis tää loppu tähän. Mä ihan oikeesti, everyone type in the chat. Petski is Nazi, James, Gay, Naksu is fucking idiot. Jepe is out. Kuuttiis. Lihapulla. Se oli silleen, että mä lähden nyt. Se on lihapulla. Hyvä, että me tullaan takaisin. Mä tuun takaisin varpeessa, mutta nyt loppu. Mä otan vielä kauan. Tää on ihan perseistä. Kirjoittakaa saman tien chat. Me menee pelaamaan Minecraftia, että se rauhoittuu. Mä menen kreppua joku Minecraftista, niin mä rauhoitun, mutta nyt se on hyvästi. Mitä haluaa? Haistakaa vittu, sano noin. Menee jaa. Mä kirjoittanut sitä hästä. Hei, kuulis se Kuutti, siellä pyytä näyttää tissit. Rahalla saa valtaa. Näitä ette näkkiä. Niin paljon pitää maksaa, että otat paino pois. Paljon pitää maksaa, että rauhoitusta. Sori, mä en halua, että tätä striimiä vännätään seksuaaliset sisällöstä, se olisi liian seksuaalista. Ei se on vittu hyvä. Se on vittu hyvä. Ei se on vittu hyvä. Kuutin vappustriimiä sitten. Se on seksuaalinen asia, se on vaan sukupuolielimet. Tissiä vaan seksuaalisoidaan, niin tissiä millään tavalla seksuaalista, sitä ei voi bännätä. No ei miehen tissiä. Hyvä, sittenhän samat näyttää on sun maille kaikille. Älä please mä. No niin! Wow! Shots fire! Eli mitenkä se oli? No ensinnäkin mä oon alaikäinen, se on lapsipornosta. Niin, mutta... Oho, Paavo tykkää lapsipornosta. Ei, toi on vale! Voi. Miettikää, kun Kuutti tekee tästä jotain koosnetta, niin sit vaan käy läpi, että täällä on vaan tappelua. Niin, mut se oli... Siis tää on paljon parempaa menoa, kun se alun joku puhe jostain vittun lahjaveroista, vai mistä puhuttiin. Sitten se kärsi siihen, että mä alan huutaa. Mua aletaan sitten natsiksi. OOOH SHIT! Niitä vitu paskoja lähellä. Hyvä idea, Kuutti, mennä sinne sinkkoon. Okei, heti vielä viereen. Vitu idiootti. Kaljaan assu. Huvittaa avata neljäs kalja. Kuka teki sulle profiilikuvan? Minä itse asiassa tein profiilikuvan ja kaikki kanava-artini ihan itse. Hän on piirtäjä. Independent. Hän on taiteilija. No en mä nyt siitä tiedä, mut siis... Olen taiteilija! Minun pitää maalata! Hups! Siis melkein hyppäsin järveen ja sain leveli. Olen taiteilija! Minun pitää valita! Hupsis! Melkein hyppäsin järveen! No, että taiteilija ominaisuuksia, että tämä taiteilija. Tuolta vitun kuote! Mutta yksi riitapukari lähti, niin ei täällä nyt ole niin hurjaa enää. Ei täällä ole yhtäkkiä hirveen paljon niinku chillimpi meno, kun Jepe lähti vittuun niinku. Huomasitteks te sen niinku? Onko mä ainoa, kenen mielestä nää tyrannoiden dropshipit näyttää joltain retardeilta koalakorhuilta? Mä en näe yhtään mitään. Siis kato nyt, toi kokpit on niinku sen koalan nenä. Ja sitten se on harmaa, sitten silloin noi oranssit jutut sen ylhäällä, ne onkin silmät sillä. Mistä nyt puhut? Ei, mä en näe mitään. Mä en näe yhtään mitään vitun koalaa. Mistä te nyt puhutte oikein? Voi vittu, nyt me ollaan näkemässä. No niin, Naksu on viisas sentään. Oletko ihan varma, että oot juonut vaan neljä kaljaa? Ne on kuolakarhuja!
Ette ton viinapullo on vetässyt tyhjäksi ennen kuin aloitit striimaamaan. Kolla karhuja ne on! Siis no. mä katsoin Jamit se vittu jälkilähetyksen, mutta vittu, mä sanon ihan suoraan, mun mielestä se muffinsin vuoka oli niin vittu turhaa paskaa, kun ollaan, en jaksa. No, mutta se on muffinsin vuoka. Siis niin vitu turha asia, et vitutti itteekin. Kyllä muakin vitutti, ei saatana, mä olin sille, että pitääkö nyt turpakin, mä... Mitä sä skrupaa, mä tanssin siellä. Tanssin mukana. Perse heruu toskin. Kunnon huorausta. Harmi kun Peter ei ole sen verran huono, ainakin tossa niinku kamerassa, ettei pysty oikein kunnon rekordiikista. No okei, okay, chatti, hei nyt mennään. Onko se paperinen juttu? Älä nyt, älä jaksa. No comment, no comment. Nainen, keittiöön! No näin asioita, mä yritän selvittää, että voi toimia siellä keittiössä oikein. No, anna en minä tehdä. Vittu tiedä, kun se on niin saakeli mysteeri juttu, jota ei ihmiskunnan vieläkään selviä. Kiinnosti se typerä paskaa. Tai et sä voi sanoa noin, kun mua selvästikin tässä kiinnostaa. Ei vittu, nyt tulee katsokin sykkiin. Kuutti. No? Onks sä runkannut täällä vittu robottiammaa? En ole. Ei siitä oo hyvää pornoa. Ei siitä mä sen kattanut. Eikö? Ei, en minä tiedä. Ainakaan siis mitä mä oon. Toi on just tommonen, mitä Kuutti pitää vaimun materiaalin. Toi en kyllä pidä. Se on hyvä biisi, mutta... Ei tosta oo hyvää pornoa. Mutta se on robot. Et saatiin ku tarkistunut asiaa. Taas rakee tuolla chatin. Mut ku... Kuka rakee? Lennu rakee. Lennu huutaa ihan caps lock päällä. Ääni tuu lennu trollas taas kuulla. Niin. Sampaska ei kyllä Kuutti eite mitään koostetta. Kuutti vaan runkkaa. Voiks sä Kuutti pistää mun seuraava lauseessa tuo koosteeseen? Jos mä sanon tästä vielä lauseen. No, ole hyvä. Tilatkaa mun YouTube-kanava! Juuri sä sanoit, että uusupakka on sun poiskokanava. Päätä nyt, mitä sä haluaa. Te niin kauheesti riitelette keskenään jostain vittu tyhmistä asioista, että mulle ei tuu puheenvuoro ollenkaan. No puhua, ihan saa puheenvuoro. Ei kaikki hiljaa, se on Kuutti puheenvuoro. Hei, hiljaa, se on Kuutti puheenvuoro. No niin, tervetuloa tänne uuden Ratchet & Clank 3 Level 1 Jacksonin pariin. Ja tänään me pelaamme täällä Blackwater Citystä ja siitä tulee Tyrannoidea. Se on ihan vitu idiootti ja se kuoli siihen ja tota... Onks sä nyt tyytyväinen? Ja mä pääsin tän läpi. Tavataan ensi jaksossa, muistakaa laittaa tykkäys ja kommenttia ja se on hei hei! Hyvät lähti! Naksu lähti, se oli kyllä tässä vitun pitkään tekemättä. Ei mut siis, eikö Naksu lähti? Se oli musabotti. Se oli musabotti. Nyt loppu tää väittely taas. Ei vittu! Nyt saa riittää. Naksu lähti jo aikasemmin. Se on meinaa tota... Petski tuhpa kiinni. Se on meinaa kiinni. Vitun lauta! Älä nyt triggeröidy! No niin, ylä 5 sekunniaks. Ei tolleen vasta. Ei helvetti teidän kanssa mitään. Joo, tällä tavalla. No niin, tervetuloa siivys oikein jossi. Älä rakee! Mikä? No niin, tervetuloa. Puhu kyllä ihan normaalilla äänellä, et... Joo, siis hyvä meininki on, mut voisikin lopettaa. Tää on idiootteja! Mitä kuuluu? Älkää nyt, pojat. Hyvää joulua. Auttakaa mua! Auttakaa! Tilatkaa mun YouTube-kanava! Ei, ei kato! Sieltä tuli Mr. Marko lahjoitti 10. Hauskaa vappua vaan munkin puolesta. Hei, ja sieltä tuli Korppi. Donaatio. Alehti ekaa kertaa. Kiitos hyvin paljon ja hyvää vappua sullekin. Okei! Ei vittu, tästä tuli tää vittu softlocki, et oo tosissas! Mitä? Ei vittu! Mikä softlock? Ei vittu! Mulla ei oo kyllä käynyt tuolla. Aina tässä vittu planeetat. Mulla ei oo softlockit käynyt ikinä. Vittu! Tää käy aina mulle, miks mä... Onks sun levyversio? Mitä? Sillä on levyversio. Onks sun levyversio? On! Joo, kun digitaalisen se ei mun mielestä. Mis voi vittu! Tää oli ne Master Race. Ovea paskaa. Niin se oli se, mistä toi teki video. Nintendo oli ihan paskassa. 15 kysyy, koska kun näistä vai viis? Keskiviikkona. Mistä tuolla menee junan taustalla, kuuluu varmaan ihan helvetin muhkeesti. Ei kuulu näin. Etkö ne mikä vitun juna? No koska tossa on parin sadan metrin päässä junarata. Sun piti olla mettässä ja siellä no, menee rata. Metsän läpikin menee junaratoi vittu. Ei mene. Toi menee joka päivä menee kaks puujunaa tosta. Tyyppi asuu mukaan niin mettässä ja menee muuta junarata. Äijä on joku puupoika. Siis tuossa on puujunarata, mutta ei se saatana oo juna-asemaa niinku missään. Siis siinä on vaan no, puujunarata, mikä kuljettaa niinku polkupuita. Niin
Pavo Exposed Pavo Suossa Metro. Menee muuten talon läpi. Tyyppi asuu New Yorkissa. Ei ihme, että se on niin paskanen. Pönttöuunia vitu. Paska televisio oli vaan rekvisiit. Olisitko muuten aika tuo mun rankki takaisin? Ei ole. Sitten vasta kun striimi loppuu vitu paskapäin. Oh fucking rek! Miksi röllin vene upposi? Siitä puuttu tilipito. Siitä puuttu tilipito. Ei kun niin juu, se on semmonen pieni vittu niin. Paska perkele. Kuolkaa vittu paskat, nää on kyllä niinku vittumaisempi vihollisia tässä koko pelissä. Vitun jäävi! Ei oo vielä se kohta. Vitun jäävi! Perkele! But I say it with no malicious intent whatsoever. Mitä ei, nyt? Ei sitä mistä tarkoitakaan. Siis kyllä... Mut siis kun just se, kun Jayllä on niinku malicious intent. Mitä se on? Paska! Nyt alkoi kuule tää draama. Nyt mä vittu sekoitan. Noni! Nyt taas! No niin, hyvä! Vittu oikeesti, pitäkää turpane kiinni. Joku rupeaa vähän vittumaan, niinku se on ihan vitun sama asia. Moksa, nyt ihan vitun turhaa paskaa. Nyt kasva aikuiseksi. Kasva aikuiseksi. Moksa, haista vittu kasva aikuiseksi ja mene töihin. Ei pysty, kun mä vittu omiskelen vielä. Mä muistan, kun Jepe vaan sanoi yksi päivä sille, että oh vittu, mä muistan oikein raameksas, kun mä heitin puukon seinään. Mitä vittu sä olet? Mulla on vittu videoitakin sit, kun me heitettiin ja tehtiin hymiöjä puukon seinään. Ei mitään vittua! Oh, miksi se ei tarvita oikeesti yhtään mitään? Mitä vittua, vittu jääfysiikat, vittu jääfysiikat, älkää! Asutko sä porukaa alas vai? Joo. Vaikka jääpä koko ajan puhuu, et käy töissä. Vittu, meen vittu taas. Ei, mut se... Tyyppinä koko ajan vittu... Ei, mene se. Nyt mä niinku kaikki uusi. Vittu, menee oikeesti. Vittu! Vittu! Ei, mut se... Ei siinä oo mitään järkeä, jos mä täs kohtaa muuttaisin vuokrakämpää. Se olisi niinku raaheittävistä ikkunasta pois. Niin. Muutti siinä pitkässä hypyssä on semmonen vihreä juttu, mistä pitää heilauttaa. Eikä ole! Se on tässä se vihreä juttu, mikä pitää heilauttaa. Jos siitä yrittää ottaa kiinni, niin sä kuset. Tossa ei oo... Missä sä näet tossa noin semmosen vihreän jutun, missä pitää ottaa kiinni? Ei pidä vittu missään. Se on haittaa se backtrack. Niin. Kato nyt, tässä pitää vaan tehdä tälleen näin, mutta kun mä vittu feilasin siitä monta kertaa. Ei jää vittu amatööri. Siis joka ikinen kerta, kun mä lähet jopu sinne! Joka ikinen kerta, kun mä pelaan tätä saatanan kenttä, niin vittu saatan pelkästään! Mun saa paska pelaamaan, opettele pelaamaan! Vittu on jää! Ei ne jääfysiikat niin pahatu. No, vittu jääfysiikat! Voisit sä kuutsi sanoa, vittu jääfysiikat! Vittu jääfysiikat! Onneks en oo vetänyt kyllä tätä kenttää niinku pitkä aikaa, kun mä oon vaan vittu speedrunsterat ja vetänyt tän läpi, niin ei oo tarvinnut jäädä. Siis mulla ei oo koskaan ollut mitään ongelmia tän kentäkaan, se ei vittu koskaan. Noi kvarkit oli vittumaisia, mutta ei oo koskaan sillä niinku ollut mitään ongelmia tästä. Siis jos ei oo paska, niin tulisi niinku Paavo. Oo hiljaa vittu ruukkaret saatana! Mut mieti, mieti kuule kisa Jaminkaan. Jos Paavo on näin surkea, niin kuinka huono on Jami sitten? Hyvä puhua sille. Sitä hyvä puhua, kun se ei ole täällä vitu. Ei sä et ottanut kaljaa, kun sä kuolit. No kun se mä oon sanonut ajan sitten, että kaljat on loppu jo. No mitä vittuu, mitä vittuu? Vikat kaljat meni ton vittun kvarkkentän lopussa. No mennyt kaljaa. Meidän pitkällä ne kylkee. Ne pöllii pappas konjakit jostain kaapista. Mitä vittuu? Mä oon vittu vetänyt tässä ajassa varmaan vittu puol koppaa kaljaa ja toi vittu kuutti on juonut vasta vittu 3. 8. Älä valittaa. 8 luokka oli ihan perse. Kaikki vaan niinku... Kaikki on se öö vitu anime homo hiljaa. Kuulostaa tutulta. Sit sillä meni jalka ihan paskaksi, jos mut seuraavat päivänä. Hei, sieltä tuli Allu TT lahjoitti 35 euroa. Mitä vittua? Sillä oli ne kehi. Allu, et ei kukaan. Allu TTV, heti vittu 35 euroa, kiitos tosi paljon. Onko peli jo läpi? No ei ole, nyt alkaa final bossi, niinku legit nyt alkaa final bossi, että tota. Sitten, ja sitten yhden toisen tyypin kimppuun niinku, se kävi jollain helvetin vannessa halvin, minkä se oli ottanut jostain kyllä. Ei mitään vittua, mä et voi tonne vittu. Ja sitten tota, ja sitten lisää kerran, kun tuota, yksi tyyppi tuli niinku läppäs esille. Mä istuin sen vieressä ja luokassa, sitten piti vähän... Mutta koska tietysti pojat on kiusalla, tiedä, koska he oikeasti tykkäävät. No joo, vissiin! Me ei mene leikki jotain... Vakkaudessa hevonenkin pottiin.
Meidän piti leikki jotain tapahtumaa. Nyt mulla on täydet elämät ja mä oon näin paljon päässyt tätä läpi. Mä en vittu kuse tätä Neferoista 3 kertaa. Katsopa sit, jos se ei niinku kosketa tavallaan Neferoista 3 kertaa sille, kun sä heilutat sitä, niin se tekee 3 kertaa sitten damagea. Niin, just. Ai jaa, okei. Okay. On mä en käytä mitään huijaustaktikoita, mä voitin tää ihan legendistä. Mä en käytä mitään huijaustaktikoita. Ihan legendisti voitin. Mä en katon ne vittu, ihan helppo. Nyt se on läpi. 32 damagea, ei 32 helttiä jää vaan jäljelle. Ois voinut kustavassa, ois vähän paskemmin pelannut. Mä oon ihan vittu, voit tilkkaa mun YouTube-kanavan ihan oikeesti. J.E.P. Ei, kun se on T-tsä tai I. Joo, T-tsä tai I. Ei mitään jää. I-A-M-M-tä.